osa Helkarouvaa. Pohjalaisnainen on aivan oma käsitteensä maailmankaikkeudessa. On samalla pelottava ja oikeudenmukainen donna, joka kaitsee sukuaan varmalla lujalla otteellaan kuin niskavuoressa. Jos ajatellaan suomalaista tai naista yleensä, pohjalainen geeniperimä tuottaa lempeyttä ja lämpöä enemmän kuin mikään geeniperimä maailmassa. Aidon ja konstailemattoman pohjalaisnaisen Helkan, ihanan lämpimän maailmankaikkeuden geeniperimän suojaisassa syleilyssä on yrryn ja rintaperillisten kelpo paikka. Ei ihme, että yrry tekee päivästä toiseen ja vuodesta toiseen sänky. Noita rakkauden lepokaloja. Helka on pohjalaisnaiseuden ruumiillista. Sitkeä, ihana ihminen, jonka siipien havina on levittänyt lämpöä meihin naapureihin yli 600 metrin päähän Ruippulankojalle. Luopajärveltä asti nuo celsiukset ei enää kanna, vaan Koiviston kylään on nyt tullut sydäntalvi. Kylmää kylmempi ydintalvi, joka jäädyttää kissitkin kinoksi. Nyt kun Helka on muuttanut rikkaasta kurikasta velkaisen joudutaan magneettista pohjoisnapaa siirtämään 32 kilometriä ja 18 minuuttia eteenpäin. Muuten laivat ajaa karille ja lentokoneet törmää vuoriin. Helkan säteilyllä on maailman kaikkeudellinen vaikutus. Onneksi pohjalaisnainen ei ole kuolemassa sukupuuttoon, vaan heitä tehdään yrryn sängyssä kiivaasti koko ajan lisää. Mutta mikään määrä ei korvaa sitä laatua, mikä on tehty 24.12.1950. Sen kaltaisia mestariteoksia, joita H. Koivistokin on, ei enää yksinkertaisesti synnytetä. Ei kukaan edes tohori nuon väkeviä ihania naisia synnyttää. On syntyperäinen kurikkalainen, mutta ensimmäistä kertaa viime syksynä koin kirkkauden havaita, mitä tarkoittaa, kun on ropsua evästä. Kun naapurirouva tuo ihana Helka laittoi kouraan 8 palaa ropsua joukkoon, ymmärsin tuon sanonnan voiman. Helkan roppa teki syöjästä enkelin veroisen olemasta. Niin ihania elämyksiä tuo taivaallisen hyvärakenteinen, luikkaasti rasvainen, lempeän suolainen, aistillisen krapsakka Helkan ropsusuolistoon. Arvoisat ihmiset, ainoa haikea puute, minkä me etniset naapurit haluamme tässä Koiviston kylän kotihengettären syntymäpäivä juhlassa tuoda julki, on Helkan puute. Helka rouva, kun soisi meille lämpöään
tulevaisuudessa edes joskus, vaikka haravoimalla tulankuja raittiin. Tai jospa tuo ihanainen Helga ajasi saavillaan edes viikoittain kylämme halki hiljaa lipuen ja kallaan synkkään raittiimme luo. Me synttärijuhlaväki toivotamme sinulle, Helga, Koivistonkylän Madonna, suuren syllillisen synttärijuhlavuoden.